No niin, eräs sana, minä en enää puhu ja eihän minä nyt tietysti puhumaan oikein pystykään, minähän vain juttelen asioita. Ja on eräs asia mielessäni, joka on hyvin tuttua pitäisi olla, mutta joka kuitenkaan ei ole tuttua. Se pitäisi olla meille elämä, mutta se vaan ei kaikille aina ole elämä. No niin, täällä apostolien tekojen toisessa luvussa sanotaan luvun alusta näin. Te varmaan ihmettelette, kun te kuuntelette, kun te seuraatte omaa käännöstä, niin mä luen tätä elävää uutista. Täällä kerrotaan näin. Nyt oli kulunut 7 viikkoa Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Ja tuli helluntaipäivä. Kun Jeesukseen uskovat olivat kokoontuneet yhteen, he kuulivat äkkiä yläpuoleltaan kuin kovan tuulen huminaa. Humina täytti koko talon ja näytti siltä, kuin tulen liekkejä olisi laskeutunut heidän jokaisen päälle. Kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja alkoivat puhua kielillä, joita eivät ennestään osanneet. Pyhä henki antoi heille tällaisen kyvyn. Jerusalemiin oli tullut Jumalaa kunnioittavia juutalaisia joka puolelta maailmaa. Kun ihmiset kuulivat oudon huminan, he lähtivät juoksemaan taloa kohti nähdäkseen, mitä siellä tapahtui. He hämmästyivät, kun kuulivat Jeesuksen oppilaiden puhuvan heidän omaa äidinkieltään. Miten tämä on mahdollista? He ihmettelivät, nämähän ovat kaikki galilealaisia, ja kuitenkin kuulemme heidän puhuvan näiden maiden kieliä, joista olemme kotoisin. Sitten jatketaan, tässä kerrotaan näistä, mistä alueelta nämä ihmiset oli kotoisin. Sitten jatketaan jae 12. He kuuntelivat hämmästyneinä ja kyselivät toisiltaan, mitä tämä oikein on. Mutta jotkut naureskelivat, humalassa he vain ovat. Kyllähän se eilen näytti siltä, eikö? Se yksi ruotsalainenkin rouva tässä. No niin. Silloin Pietari ja muut apostolit astuivat esiin ja Pietari huusi väkijoukolle. Kato, muutkin saarnaajat huutanut, ei vaan Alto Renko äsken. Kuulkaa hyvät vieraat ja jerusalemilaiset. Luulette, että nämä ihmiset ovat humalassa. Mutta ei se ole totta. Nythän on aamu. Kello on vasta 9. Profeetta Joel ennusti tämän aamuisen tapahtuman jo satoja vuosia sitten. Viimeisinä päivinä annan pyhän henkeni ihmiskunnalle. Huomaa. Ei johonkin taivaan avaruuteen. Annan ihmiskunnalle. Jumala sanoo. Silloin poikanne ja tyttärenne ennustavat. Nuoret miehet saavat näkyjä ja vanhat miehet näkevät unia. Kaikkiin palvelijoihini sekä miehiin että naisiin tulee pyhä henki ja he profetoivat. Annan näkyä avaruudessa ja maassa outoja merkkejä, verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu mustaksi ja kuu veren punaiseksi ennen kuin suuri Herran päivä tulee. Mutta jokainen, joka pyytää apua Herralta, pelastuu. Kuulkaa Israelin miehet. Jumala on julkisesti osoittanut hyväksyvänsä Jeesus Nasarettilaisen antamalla hänelle vallan tehdä suuria ihmeitä niin kuin te tiedätte.
Tässähän on niin selvää tekstiä, että eihän tässä oikeastaan tarvisi mitään puhua, eikö totta? Erikoisesti ilmenee tässä alussa kolme yliluonnollista ihmettä. Sehän oli jo aikaisemmin 7 viikkoa tästä tapahtumasta taaksepäin, 50 päivää taaksepäin. Niin sehän oli jo yliluonnollinen ihme, että Jeesus Kristus nousi kuolleesta. Mies, joka ruoskittiin niin verille ja rikki, että hänellä ei ollut enää ihmislasten muotoa, niin runneltu oli hänen muotonsa. Ja tällainen verille hakattu ja ruoskittu muodoton ihminen laitetaan hautaan. Kivi, suuri kivi suulle, lukitaan sinetillä ja vartijat oville. Ja että tämä mies nousee 3. päivänä ylös haudasta elävänä, terveenä, voimallisena, kirkastettuna, se oli ihme. Se oli ihmeitten ihme. Ja se oli sellainen ihme, että fariseukset ja kirjanoppineet Jerusalemissa sen aikaiset, ne etukäteen pelkäsivät tätä ihmettä, että jos vaikka se tapahtuisi. Kun se mies yleensä tottui puhumaan totta, ja kun kaikki tapahtui, mitä se mies aina sanoi, ja hän on sanonut, että hajottakaa maahan tämä temppeli, niin minä 3 päivässä sen rakennan. Ja hän on sanonut, että minä nousen ylös 3. päivänä, että niin kuin Joonas oli merivedon vatsassa 3 päivää ja yötä, ihmisen poika on oleva maan povessa 3 päivää ja yötä. Ja sitten hän nousee ylös. Ja jos se tapahtuu, niin silloin viimeinen villitys on pahempi kuin ensimmäinen. Kyllä siinä oli pelkäämistä. Ja kyllä se ensimmäinen villitys jo 3.5 vuoden aikana, se oli jo aika hurjaa. Kun koko Jerusalem kuohui, koko Galilea, Samaria, Juudea, koko Palestiina kuohui vain yhden ainoan miehen nimen ympärillä. Puusepän poika Jeesus Kristus tekee ihmeitä, saarnaa vallalla ja saarnaa voimalla ja saarnaa toisella tavalla kuin meidän kirjanoppineemme, mihin olemme tottuneet. Puusepän pois, Joosepin poika. Ja tämmönen kuohunta. Ja jos nyt tapahtuu se ihme, että hän 3. päivänä nousee haudasta, kun hänet on tapettu, niin kuinka tämä villitys, millä se pysäytetään? Kun tätäkään ei saatu pysähtymään, muuta kuin hänet tappamalla. Mutta Jumalan kiitos. Jeesus nousi ylös haudasta. Jumala teki ihmeen ja ylösnousemus voimallaan herätti oman poikansa Jeesuksen Kristuksen ja hän nousi elävänä ylös. Ja meidän vanhurskauttamisemme, josta veljemme puhui, perustuu juuri tähän, että Jeesus on noussut ylös kuolleista, esikoisena kuoloon nukkuneista. Jumalan kiitos. Ja meidän heräämisemme kerran kuolleista Jeesuksen tulemuksessa perustuu siihen, että Jeesus Kristus on noussut ensimmäisenä ylös kuoloon nukkuneista. Ja ihmisen parantuminenkin perustuu siihen, että Jeesus kuoli ja nousi ylös. Sillä sama ylösnousemusvoima, joka herätti Jeesuksen kuolleista, tekee eläväksi meidän kuolevaiset ruumiit. Ja koita nyt ajatella, että onko sinä nyt mitään vaikeutta Jumalalla parantaa sinut. Jeesus oli haudassa, ruoskittu muodottomaksi. Jokainen veripisara oli vuotanut hänestä ulos. Hänet oli kääritty liinoihin 36 kiloa. Oli haaskattu yrttejä, hyvänhajuisia voiteita, kun hänet oli kääritty ja palsamoitu sinne hautaan. Ja kun Jumalan ylösnousemusvoima laskeutui läpi kalliohaudan ja kosketti hänen ruumistansa,
Hän nousi ylös, niin kuin mitään olisi ollut. Oi siunattu Jeesus. Niin tämä sama ylösnousemus voi, kun koskettaa sinun sairasta ruumistasi, sinä tulet eläväksi. Ja kuoleman otteen täytyy hellittää otteesi. Syöväni. Joka on eräänä päivänä, kuka ties täällä istuu joku, jos ei nyt ole jo mukana, ainakin tulee puolen tunnin kuluttua tähän huoneeseen. Syöpäkin on eräänä päivänä iskenyt kyntönsä sinuun, jonka takana on itse perkele. Syövän takana on perkele, Jumalan verivihollinen. Eräänä päivänä tämä iski kyntensä sinun ruumiiseesi ja alkoi pusertamaan sinun olemustasi ja kuiskasi sinulle päivä päivältä ja pelotti sinua. Minä tapaan sinut, minä tuhoan sinut ennen aikaansa. Mutta kun Jumalan ylösnousemusvoima tulee ja koskettaa sinun ruumistasi, menee sinun sisäiseen maailmaasi, tuo voima tappaa jokaisen syöpäsolun sinun olemuksessasi. Ja elämän voima alkaa tehdä työtä. Ja sinä ryhdistäydyt ja alat ylistämään elävää Jumalaa. Ja syöpä ja kuolema pakenee vaan, vilkaisee vaan mennessä. Oi Jumalan rakas. Halleluja. Siinä on Jumalalla mitään vaikeutta. Ei mitään vaikeutta. Jumala ei ole mitään vaikeutta herättää poikansa Jeesus kuolleista. Ja sama ylösnousemusvoima parantaa sinut. Sama voima, sama voima. Ja koskettaa sinun ruumistasi ja tunkeutuu sinun ruumiiseesi. Ja on aivan varma asia, kun elämän voima tulee sinuun, joka on kuolemaa, sairautta ja syöpää väkevämpi. Tämä väkevämpi työntää heikomman syrjään. Ja jokainen sairaus, mitä maailmassa on, on totta totisesti heikompi kuin Jumalan ylösnousemusvoima. Jumala on osoittanut sen todeksi herättämällä poikansa kuolleista, Jeesuksen Kristuksen. Apostolit uskoivat tähän. Ja he saivat kokia sen. 7 viikkoa oli kulunut Jeesuksen ristin kuolemasta. Tuli, täällä sanotaan, helluntaipäivä. Noin 120 Jeesukseen uskovaa sanotaan. Ei sitä saa uskoa niin kuin mihin vaan. Täällä sanotaan Jeesukseen uskovaa. Niin, nythän on kaiken maailman idän uskonnot muotia Suomessa. Kaikenlaiset jookat ja hookat ja mookat ja lookat ja maakat ja maakat ja tuukat. Kuka ties minkälaista pahjaa sitä missäkin nurkassa on. Tuo on mietty ja kasvattaa pitkän parran, tulee pyhäksi. Mieti vaan niin, että madot on parran päässä ja et sen pyhemmäksi tulee. Mieti. Tuolla mielisairaalassa on monta miettijää. Sinne menee, kun aikansa mietit niin. Elämän syvyyksiä. Paljon helpommalla pääset, kun annat Jumalan miettiä sinun puolestasi. Halleluja! Ja otat lahjana pelastuksen vastaan. Parantumisen, terveyden ja elämän lahjana silmänräpäyksessä. Se on paljon helpompaa. Ei tarvi miettiä ja miettiä, vaan saa ylistä ja palvoa vapaana Jeesusta. Eikä tarvi istua jalat ristissä viikkotolkulla, vaan saa potkasta jalat suoraksi, kun se mummo täällä eilen iltana. Joo, mä sanoin sinne tädille, että hypähteletpäs nyt vähän, niin sanoin, ei, mutta polvet voi katketa. Mä sanoin, ei kakulla katkee, hypähtele vaan. Ja mummo hypähteli, ei, nää kestääkin. Eikö se ole paljon helpompi, että polvet rupee kestämään, eli kun ne panee klinkkuun. Se on ylösnousemusvoima, joka panee polvet kestämään, halleluja, ja joka särmistä vie pois, vieläpä vanhaltakin ihmiseltä. Siis Jeesukseen uskovat olivat koolla. Ja mitä he odotti? Sitä lupausta,
minkä Jeesus oli heille antanut. Että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman. Ja nyt tapahtuu tässä kolme yliluonnollista ihmettä. Ihmisethän nyt varsinkin näinä aikoina, ne puhuvat kautta koko Suomen, ja kun ei se nyt enää puhu Suomessa, puhutaan nyt jo tuolla Norjassa, Tanskassa, Ruotsissa, Japanissa, Yhdysvalloissa, Kanadassa, Itävallassa, Sveitsissä, Länsi-Saksassa, nämä maita, mihin minua on pyydetty puhumaan, niin minä tiedän, että siellä puhutaan näistä asioista. Että mitä kauheutta siellä Suomessa tapahtuu? Ihmiset kuulemme kupsahtelee penkkien väliin ja pitkin lattioita. Ja kuulemma parane ja rammatkin on lähtenyt kävelemään. Että syöpäpotilaat on parantunut. Mitä ihmettä tämä oikein on? Ja joku hellun tai saarnaa, jokin pää pystys. Tätä minä en ymmärrä. Voi veljeni, tule tänne, mä siunaan sua, niin ymmärrät 10 sekuntia sen jälkeen. Jumala voima menee sinun lävitsesi, niin alat ymmärtää, mitä on, kun Jumala koskettaa ja täyttää Pyhällä Hengellä ja tulella. Eihän meistä kukaan täydellisesti ymmärrä Jumalan salaisuuksia, minä kaikkien vähiten. Mutta minä vaan näen ja koen ja elän mukana siinä, mitä Jumala tekee. Seiso vain Pyhän Hengen rinnalla ja ylistä Jeesusta siitä, mitä hänen henkensä tekee. Jumalalle kiitos. Jos minä sanoin, että minä ymmärrän nämä salaisuudet, niin minä valehtelisin. En minä niitä ymmärrä. Mutta miksi mun tarviskaan kaikkia ymmärtää? Kun he siellä ovat koolla, siis Jeesukseen uskovat, tapahtuu jotakin merkillistä. Ensimmäinen ihme, mitä tapahtuu siellä, me luimme täällä näin. He kuulivat yhtäkkiä yläpuoleltaan kuin kovan tuulen huminaa. Se oli ensimmäinen ihme, joka tapahtui helluntaipäivänä yläsalissa. 120 Jeesukseen uskovaa on koolla. Ja he kuulevat yhtäkkiä yläpuoleltaan kuin tuulen huminaa. Meitä nyt on enempi täällä kuin 120, mutta se voi kuulua tänä päivänä täällä. Ajattele yhtäkkiä, kun istutaan huoneessa ja ovet oli silloin heillä vielä lukossa, kun he pelkäsi vielä. Mutta ne ei ollut kauan lukossa, mutta ne oli tällä kertaa vielä lukossa. Niin yhtäkkiä siellä alkaa sisällä kuulua kuin tuulen huminaa. Niin onhan se outo ilmiö, että päitten yläpuolella mitään ei näy vielä. Ikkunatkin oli kiinni, sellaiset ikkunat kuin heillä nyt oli. Ja yhtäkkiä huoneessa kuuluu kuin tuulen huminaa. Toinen raamatun käännös sanoo, kävi niin kuin väkevä tuulispää. Ja sitten sanotaan, ja täytti koko huoneen. Tässä sanotaan, koko talon, jossa he istuivat. Tämä humina, jonka he kuulivat, se oli Pyhän Hengen laskeutuminen tähän suureen huoneeseen. Ja Pyhä Henki tuli ensimmäisellä kerralla niin voimallisella tavalla, että kävi kuin tuulen humina. Ja täytti koko huoneen, koko talon. Koko alueella siellä, missä nämä ihmiset olivat, kaikkialla tunnettiin, tähän huoneeseen on nyt tullut jotakin yliluonnollista, mitä me emme ole ennen kokeneet, emmekä nähneet. Minä luin aamulehdestä erään pirkkalalaisen kirkkoherran kirjoituksen Lapuen urheiluhallesta. Hän ei ollut itse vielä siellä käynyt kai. Mutta hänen lampaitaan oli käynyt sieltä kirkon piiristä tusinottain siellä ja sitten käyneet aina kirkkoherralle kertomassa, mitä he ovat kokeneet Lapulla. Tämä kirjoitti hyvin myönteisesti siinä, mutta mainitsi siinä kirjoituksessa, että minä olen kuunnellut niitä kasetteja. Ja niissä on niin tiivis henki, että minä en yhtään ihmettele, että Lapualla sairaat paranee.
Niin, kaseteista jo kirkkoherra totesi, että on niin tiivis henki. Ja se on totta. Se on niin tiivis henki joskus siellä urheiluhallissa, että eräskin rolla, kun oli siellä urheiluhallissa, niin alkoi semmoinen värinä käydä hänen ruumiissaan ja ajatteli, että mitä kauheita mulle nyt tapahtuu, että minähän pyörryn tai vissiin nyt täällä. Ja sanoi veljelle, että tuu minun kanssani, mennään ulos. Ja meni ulos ovesta. Ja kun tuli rappu sille, niin värinä lakkasi. Sano veljelle, että nyt se meni ohi. No mennään takaisin sisään. Tulivat takaisin ovesta sisällä ja kun astui sisäpuolelle huoneeseen, niin taas vaan värinä alkaa käydä läpi koko ruumiin. Ja sano veljelle, nyt se alkoi taas. Ja sitten hän tajusi, oi, Jumalan henki on täyttänyt tämän huoneen. Ja kun hän tajusi sen, hän alkoi ylistää ja palvoa Jumalaa. Ja mitä tapahtui hänelle eräässä hetkessä? Hän korvansa on ollut pitkälti toistakymmentä vuotta. Oi, siitä on. Se on joskus vuonna 1961 leikattu tuolla Lappeenrannan sairaalassa. Pantu sinne uutta nahkaa, mutta sekin on mädäntynyt pois. Ja se aina vuotanut mätä, aina vuotanut mätä. Aina syö tablettia ja pillereitä. Ja kun siellä on aivan auki tuonne, kun sieltä on pois kaikki mädättä. Niin mitä tapahtui? Jumalan henki meni kerran hänen päänsä lävitse. Ja mätä on lakannut vuotamassa tästä korvassa. Ei ole sen jälkeen tullut mätää. Ja hämmästytä, kun otti pumpulit pois. Kuiva. Seuraavana kuiva. Ja kuiva. Ja on pysynyt kuivana. Jumalan henki täytti koko huoneen, jossa he istuivat, sanotaan täällä. Ja ihmiset kokevat ja tuntevat, kun Jumalan henki tulee kokoushuoneeseen. Ihmiset tuntee sen, että Jumalan henki lepää kuulijakunnan yllä. Se on yliluonnollinen ihme meille, mutta se on Jumalalle aivan tavallinen, jokapäiväinen, arkinen asia, että hän tekee näin. Ja sitten seuraava asia, mikä tapahtui, joka oli myöskin ihmisten mielestä aivan yliluonnollista. Sanotaan täällä, että he näkivät ikään kuin tulisia kieliä. Ajattele kuule, kun 120 ihmistä on siellä ja 1-2 huoneessa, alkaa näkyä tulisia kieliä. Sielläkin on marketti, mutta Leppävaaran marketin johtajalle, kun oli yöllä soitettu, että marketti palaa. Niin se oli sanonut, että älkää laskeko leikkiä. Kun ruvettiin puhumaan, että talo palaa ja liekkejä on talossa, niin älkää laskeko leikkiä. Jotkut voi sanoa, kun puhutaan Pyhän Hengen tulesta, että älkää laskeko leikkiä. Mutta se oli tosi asia. Jerusalemissa. Ne näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat heidän itse kunkin päälle. Jumala antoi nähtävällä tavalla Pyhän Hengen laskeutua niin voimallisesti, että näkyi ihan kuin tulta vain, vaikka se ei ollut mitään luonnollista tulta, sillä jokainen ymmärtää. Mutta Pyhä Henki tuli niin näkyvällä tavalla, että näytti niin kuin tulta olisi laskeutunut näiden ihmisten yllä. Ja toteutui vain se, mitä Johannes oli sanonut Jeesuksesta. Itsestään sanoi, että minä en ole kelvollinen edes päästämään hänen kengän pallojaan, sen kenkiä kantamaan, sandaaleja ja kantamaan. Mutta minun jälkeeni tulee hän, joka on minua väkevämpi. Hän kastaa teidät Pyhässä Hengessä niin kuin tulessa. Niin kuin tulessa. Kenelläkään ei ole oikeutta sanoa itseänsä helluntai-saarnaajaksi, jos ei hän pala tulessa. Se on kova sana, mutta peruuttamaton sana. Koska Raamattu sanoo, että hän kastaa teidät Pyhässä Hengessä niin kuin tulessa. Niin se on niin ja aamen, eikö totta? Jokaisen helluntai-kristityn pitää elää niin kuin tulessa. Koska Jumala antoi helluntai-päivänä Pyhän Hengen tulla ja näkyä oikein kuin tulen liekkejä todistukseksi siihen, että tämän joukon tulee palaa 2000 vuotta maan päällä tulessa. Amen.
Halleluja, oo Jumalan rakas. Palatko sinä tulessa? Kyllähän jääkaapissa tietysti säilyy lihakin jonkun aikaa, ettei se mätäne. Mutta kyllä se on kolkkoaukasta jääkaappi. Ja kun yöllä tuun kokouksista yhden aikaa yöllä ja alkaa olla jo melko nälkä, kun on jo lähtenyt illan suussa liikkeelle ja eikä ole passannut syödä, kun lähtee kokouksiin. Mutta kuuman kokouksen jälkeen ja hikinen paita päällä ja vetää jääkaappi auki, niin vähän katteli, että viittiikö tuolta ottaa mitään. Minusta hellalta on paljon mieluisampaa ottaa. Se hellan lämpökin on jo ja joskus siinä niin mukava tuoksukin nousee hellasta, että jääkaapista ei tule edes hyvää tuoksuakaan. Melkein joskus, jos sillä on makkaraakin ollut vaan vaikka se on jääkaapissa, niin vähän semmonen nilivakka se vaan. Mutta hella. Näin se on tässä elämässäkin. On paljon mieluisampaa, jos me elämme tulessa. Ja kun Pyhän Hengen tuli on lahjoitettu Kristuksen kuoleman ja ylösnousemuksen tähdessä. Kolmas yliluonnollinen ihme ihmisten mielestä oli se, että he alkoivat puhua uusilla kielillä. Silloin kun helluntaiherätys alkoi maailmassa tämän vuosisadan alussa, tällaisessa uudessa vauhdissa, sehän alkoi jo helluntaipäivänä, mutta sehän oli maan alla monta vuosisataa siinä ja kyti vaan siellä niin kuin kytösavun aukeilla mailla, kun ne polttaa kytöjä, niin vielä vähän kytöää vaan jossakin ja semmoinen mukava haju tulee, että ai joku on polttanut kytöä. Ja jostakin sieltä näkyy aina pieni liekki, mutta hyvin vähäinen. Helluntai herätys monta vuosisataa kyti maan alla. Ne rakensi sen päälle suuria kirkkoja ja monumentteja, Pietarin kirkkoja ja kaikkia kirkkoja ja kaapuja ja liturgioita ja kaikenlaista rihkamaa ne keräs kerta kaikkiaan sinne. Ja tuntui vaan semmoinen, että täällähän on niinku kytösavu haisee. Mutta tämän vuosisadan alussa se kerran pääsi irti ja alkoi liekehtiä, niin silloin alkoi palaa ja paljon roivua kulkaa ja romua on palanut. Monen kaavut on palannut, kerta kaikkiaan on saanut panna miehen puvun päälle. Jumalan rakat, ei tarvi kummitella enää. Vaan saa loppu niin kuin toisenkin ihmiset, halleluja. No eikö se ole vapauttavaa, totta, totisesti. Olla niin kuin ihminen. Eikä tarvi olla joku kummituinen ja yrittää olla joku täällä. Missä te näette, että apostolit yritti olla erikoisihmisiä? Pietari kun tuli Kesariaan ja Kornelius siellä pani polville, että nyt tuli erikoinen apostoli Jumala vielä. Pietari, nouse selös. Minä olen yhtä syntinen mies kuin sinäkin. Joo. Ei mitään erikoisuutta. Missä mitään erikoisuutta ole, kun me Jumalaa palvelemme? Mitä lähempänä me palvelemme Jumalaa, sen luonnollisempia me olemme. Sen tavallisempia me olemme. Mitä lähempänä elävää Jumalaa ja todellisuutta olemme, niin sen enempi meissä tulee meidän todellinen ihmisemme näkyviin. Mutta silloin kun me loittonemme Jumalasta, kauas, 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 silloin ihmisen täytyy yrittää olla jotakin, jopa arvokaskin. Arvokas, mikä on arvokasta? Pyhitetty elämä. Jumalaa kunnioittava elämä, lähimmäisiänsä rakastava elämä, toisten parasta tarkoittava elämä, uhrata itsensä kuolemaan asti toisten ihmisten tähden, että heillä olisi hyvin, se on arvokasta. Mutta ei se mitään arvokasta ole, jos minä asetun toisten ihmisten yläpuolelle ja pukeudun hienoon silinteriin ja valkoisiin hansikkaisiin.
Mitä tämä arvokkuus on? Ketä se hyödyttää? Köyhä ihminen pelkää. Anteeksi, saisiko herraa puhua? Kuule, Jumalan tiet on ihan toisenlaisia. Usko se kerralla ja tänään. Jos sinä pelastut todella tänä päivänä, sinusta tulee tavallinen ihminen, tavallisten ihmisten joukkoon. Ja Jumala alkaa käyttämään sinua. Ja saat olla avuksi toisille ihmisille, eikö totta? Helluntai-päivänä näistä tuli aivan tavallisia ihmisiä. Mutta yksi ero vain siinä oli muihin nähden, että he olivat saaneet syntinsä anteeksi. He olivat täyttyneet pyhällä hengellä ja tulella. He olivat kokeneet Jumalan ylösnousemusvoiman. He olivat kokeneet pyhällä hengellä täyttymisen ja saivat lahjaksi puhua uusilla kielillä. Tässä sanotaan, saivat kyvyn puhua uusia kieliä. Ja onhan se ymmärrettävää, että herättihän se ihmettelyä puhua uusilla kielillä, jota ei ollut koskaan ennen opetellut. Alkaa vain puhumaan vierasta kieltä. Oppimaton Galilean kalastaja, joka oli pikkupojasta istunut tervavenheessä ja vedellyt siellä aallokossa ja tyvenessä, milloin saanut ahvenen sinti ja milloin ei, ja milloin vähän paremmankin kalan. Ja yksi, kaksi vaan alkaa puhua uutta kieltä. Tätä on ikinä ennen opetellut. Se oli yliluonnollinen ihme ihmisjärjellä. Mutta Jumala oli suunnitellut pelastuksen näin, että tämän tavallisen normaali, mitä pidettiin normaalielämänä, niin semmoisen tasaisen elämän keskelle antaa tapahtua jotakin niin yliluonnollista, että ihmiset tajusivat, tämä ei ole meistä ja tämä ei ole noista, vaan tämä on jostakin siitä maailmasta, joka meille on vielä tuntematon maailma. Ja he, Raamattu sanoi, he hämmästyivät ja olivat hämillä. Ja ne sanoi toinen toisille, mitä tämä mahtaakaan olla? Mitä tämä mahtaa? Toiset naureskeli siellä, ne on humalassa. Jos olisi ollut härmäläinen, ne olisi käyttänyt härmäläistä kieltä, että ne on kännissä koko porukka. Mutta jerusalemilaiset sanoo, ne on humalassa. Täynnä makia viiniä koko porukka. Ja taas naurella. Kyllä se varmaan siltä vaikuttaa. Eikö? Ihminen, joka on ollut surumurtava, murtava, murheellinen, väsynyt, pettynyt, jotkut happameakin. Ja yksi, kaksi. Alkaa ylistämään Herran. Kasvot kirkkaana loistaa. Uusin kieli. Palvoja Jumaloi Jeesusta, jonka toiset sanoo kuolleeksi. Mutta palvoja uskoo, että hän elää ja kokee olemuksessaan, että hän elää. Unohtaa ympärillä olevat ihmiset. On hurmaantunut vain yhteen ainoaan mieheen Jeesukseen Kristukseen. Ja koko sydämestään palvoo häntä äidin kielellään ja jälleen uusilla kielillä. Totta kai se vaikutti humalaiselle. Mutta teot ei ollut humalaisen tekoja. Ne on teot oli Jumalan miesten tekoja. Kun ne tulevat sieltä alas yläsalista kansan keskelle, niin nähdään, oliko ne humalaisten tekoja. 3000 ihmistä tulee uskoon päivän aikana. Ja sen jälkeen alkaa sairaat parantua, ihmeet ja tunnusteot tapahtua, rammat kävellä, sokeat nähdä, kuurot kuulla. Kansa ihmettelee yhä enempi, mitä tämä kaikki on. Ja jonkun aikaa sanotaan, kansa oli hämmästyksen ja kunnioituksen vallassa kaikista niistä ihmeistä, mitä tapahtui. Ne ei ollut humalaisen tekoja. Ne oli Jumalan tekoja, ne oli pyhän hengen tekoja.
Ja aina silloin, kun Jumala alkaa tehdä jotakin uutta yksilön elämässä, kansakunnan elämässä ja kansakunnan historiassa, Jumalan työt alkaa voimallisilla, yliluonnollisilla teoilla, joka herättää yhdessä hetkessä kokonaisen kansakunnan mielenkiinnon ja kysymyksen, mitä tämä on. Nimittäin ihmiset ovat niin juuttuneet kiinni maailmaan, syntiin, jumalattomuuteen ja siihen epänormaaliin elämään, missä he ovat kiinni, että mitkään kauniit rakkauslaulut ei herätä heidän mielenkiintoa. Sen osaa itsekin niitä laulaa. Jokainen osaa laulaa, jolloin lauluääni, kun on sanat, sävellys ja sovitus, vaikka se olisi itsensä huttu se sovitus, kun se on paperille merkittynä ja tuntii nuotit ja hyvä laulua, niin jokainen sen voi laulaa. Kauniisti, toiset huonommin. Ei se mikään ihme ole, mutta se on ihme. Syntinen pelastuu, täyttyy pyhällä hengellä, alkaa puhua uusilla kielillä, sairas parantuu, Jumalan voima alkaa ilmenemään. Yliluonnollinen humina alkaa kuulua kokoushuoneissa. Se on Jumalan ihme. Ja silloin ihmiset avaavat silmänsä ja kysyvät, mitä tämä on? Mitä tämä on? Mitä tämä on? Ja niiden täytyy todeta. Jumala on katsonut kansansa puoleen. Jumala on lähtenyt liikkeelle. Ja Jumala on alkanut tehdä voimallisia tekoja. Nyt aika on rientänyt. Ja me palvomme vielä Herraa. Kokouksemme jatkuu vielä täällä jonkun aikaa. Me palvomme Herraa ja kiitämme Herraa siitä, että Jeesus Kristus on henkensä kautta läsnä täällä ja nyt. Ja aivan yhtä varmasti kuin Pyhä Henki oli Jerusalemissa tuona helluntaipäivänä sen joukon yllä, niin Pyhä Henki on nyt meidän yllä. Minähän luin täältä, että Jumala on lähettänyt Pyhän Henkensä ihmiskunnalle. Kyllä ne taivaassa pärjää ilman Pyhää Henkiä. Hän on siellä oleva, siellä on Jumala, kirkkaus, Jeesus, enkelit, pyhät. Siellä on selvää. Siellä ei tarvita apua pilvien tuolla puolella. Mutta miksi sanotaan, että hän lähti Pyhän Henkensä ihmiskunnalle? Ihmiskunnalle! Johtamaan syntiset Jeesuksen luokse. Kirkastamaan Jeesus Kristus täydellisenä sovittajana ja vapahtajana ja pelastajana syntiselle ihmiselle. Voimaksi heikolle uskovalle, että hänestä tulee Kristuksen todistaja. Voimaksi, että sairas ihminen voi silmän räpäyksensä parantua, kun Pyhä Henki tulee hänen päällensä ja menee hänen ruumiinsa lävitse. Pyhä Henki on lähetetty ihmiskunnalle. Huomaa, ihmiskunnalle, ei eläinkunnalle, vaan ihmiskunnalle. Avuksi, ei tuomariksi, ei perintöjen jakomieheksi. Kuka minut on asettanut teille tuomariksi tai jakomieheksi, sanoi Jeesus. Pyhä Henki on lähetetty ihmiskunnalle avuksi. Ja siksi Pyhä Henki tuli ja Pyhä Henki lepää meidän yllämme, että sinä, joka kuulut ihmiskuntaan, saat avun hänen voimansa kautta, joka on sinun ylläsi tänä päivänä. Me nousemme ylös ja palvomme nyt Herraa. Oo siunattu Jeesus, oi ihana Jeesus, oi ihmeellinen Jeesus, halleluja. Miten suloinen hän on, miten ihmeellinen hän on. Ei ole ketään toista, jota me voisimme edes verrata häneen. Hän kohaa yläpuolelle kaikkien koko maailman kaikkeudessa. Sillä hän on ainut mies, joka on kuollut meidän syntiemme tähden. Ainut, joka on noussut ylös meidän vanhurskauttamisemme tähden.
Ainut ylimmäinen pappi, joka istuu valtaistumella isän oikealla puolella. Ainut Jeesus Kristus, joka on lähettänyt pyhän henkensä. Ainut, kenellä on kaikki valta taivaassa ja kaikki valta maan päällä. Ainut Jeesus, joka kerran avaa haudat ja ottaa kansansa kotiin Jumalan luokse. Ainut Jeesus Kristus, joka on antanut sydänverensä vuotaa sinun ja minun syntien tähden. Häntä me nyt palvomme, jumaloimme ja ylistämme Jumalan kiitos. Laske vasen kätesi sairaan ruumiin osasi ylle nyt. Tee se nyt. Nopein tie on terveyteen, että pyhä henki parantaa sinut sinne penkkiin sinun sairaudestasi. Olkoon se vaikka syövä. Pyhä henki voi sen silmänräpäyksessä tehdä, kun Jumalan voima menee sinun läpimisessä. Olkoon sinun sairautesi mikä tahansa. Selkäsi, pääsi, sydämesi, jalkasi. Niin sinä voit alkaa hyppelemään täällä kuin keväinen juottovasikka, ylistäen siitä, mitä pyhä henki on sinulle tehnyt. Koota oikea kätesi merkkinä, kunnioituksena, että sinä tunnustat vain pyhän hengen arvovallan tässä kokouksessa. Ei ketään toista, jolla on valta tässä kokouksessa, vaan ainoastaan pyhällä hengellä on kaikki valta. Kaikkien sairauksien, kaikkien pimeyden valtojen, kaikkien masentuneiden henkien, kaikkien sitomien voimien, kaikkien jopa syövänkin ylitse, hänellä ainoalla on kaikki valta. Hänellä ainoalla. Ja tämä siunattu henki lepää sinun ylläsi ja sinä tunnustat tämän pyhän hengen ainoan arvovallan. Ja nyt me palvomme Jeesusta siitä, mitä pyhä henki tekee sinulle nyt. Kiitä siitä, mitä pyhä henki tekee sinulle nyt. Sinä, joka olet sairas, kiitä, että pyhä henki parantaa sinut nyt. Kiitä siitä, kiitos Jeesus, että sinun henkesi parantaa minut juuri nyt. Kiitos Jeesus, sinun voimasi on laskeutunut minun ylleni. Kiitos Jeesus siitä, että minä koen ja tunnen sinun voimasi. Kiitos Jeesus siitä, että voimasi lepää jokaisen kuulijani yllä tänä hetkenä. Kiitos Jeesus, että sinun ylösnousemus voimasi vapauttaa sairaat ihmiset heidän synneistään, siteistään, sairauksistaan ja kahleistaan. Oi Jeesus, minä palvon sinua. Minä jumaloin sinua, minä ylistän sinua, että olet antanut pyhän henkesi laskeutua tämän joukon ylle. Kiitos Jeesus siitä, mitä sinun rakastava, siunattu pyhä henkesi tekee juuri nyt. Juuri nyt. Kiitos Herra huminasta. Kiitos taivaallisesta huminasta. Kiitos pyhän hengen tuulesta. Kiitos pyhän hengen tuulesta, joka puhaltaa tänä hetkenä ja täyttää tämän huoneen, jossa me nyt seisomme ja palvomme sinua. Jeesus, minä kiitän pyhän hengen suloisesta läsnäolosta. Oo, minä kiitän pyhän hengen läsnäolosta. Oo, minä palvon sinua, Jeesus, pyhän hengen läsnäolosta. Kiitos siitä, mitä sinun rakastava voimasi juuri nyt tekee. Kiitos, että ihmiset vapautuvat juuri nyt rainaisuudestaan, sairaudestaan. Kiitos, että tuo voimasi menee siellä sairaan ruumiin lävitse juuri nyt. Kiitos Jeesus siitä, mitä pyhä henkesi tekee juuri nyt. Kiitos Jeesus rakas. Oh, me palvomme sinua. Me palvomme sinua, rakas Jeesus. Oh, mestari rakas. Oh, siunattu pyhä henki. Kiitos siunattu pyhä henki läsnäolostasi.
Kiitos parantavasta voimastasi. Kiitos rakkaudestasi, siunattu Jeesus rakas. Kiitos, että sairaat ihmiset saavat avun juuri nyt. Kiitos Jeesus, o mestari rakas, halleluja. O Jeesus, kiitos, kiitos, kiitos. Jeesus, minä tunnustan sinun pyhän henkesi ainoaksi arvovallaksi tässä kokouksessa. Ainoaksi parantavaksi voimaksi. Minä tunnustan, Jeesus, sinun pyhän henkesi ainoaksi vapauttavaksi voimaksi. Kiitos, Jeesus, että sinun henkesi edessä ei kestä mikään. Ei kestä mikään, eikä voi seistä mikään. Ei mikään sairaus, ei edes kuoleman valta, vaan sinun henkesi voima menee eteenpäin kuin padottu virta. Oo, kiitos, että kaikki esteet murtuvat niin kuin vedet murtavat. Oo, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus vapautuksesta, minkä ihmiset tänä päivänä ovat saaneet ja saavat. Rakas siunattu vapahtaja, ole ylistetty ja kiitetty. Jeesus kallis. Amen.